No niin, terve. Lähdetään käymään vähän lähiretkeilyllä taas. Tulin tähän Pöyliöjärven saareen, tähän Peltosaareen, niin laavulle paistelemaan makkaraa ja vähän chillailemaan näin lomaan kunniaksi. Meni vaan tuo keli vähän pilveen, kun äsken paistoi aurinko ihan täydeltä terältä ja nyt on tuommoinen pilvihöttöä, mutta ei anneta se haitata. Täällä tosiaan tuleet laitoin ja siellä on repussa maggaraa, niin kärrytelläpä niitä tässä ja nautitaan lomapäivästä. Tuosta on jäätä pitkin nyt hyvä tulla, kun oli kovonnut tuo lumi, kun on ollut lämmintä ja nyt on pakkasta, niin siitä vaan rantaa ja siinä voi, jos haluaa, niin istua ja syyä eväät ja siinä on se itse kota. Olen tästä aikaisemminkin tehnyt pari videota, mutta tehdään nyt vielä tämmönen vähän uudempi video. Käypä tuolla puuliiterillä katsoa, onko siellä puita. Tuossa oli vielä sen verran puita tuossa laavulla, että minä siitä sain tehtyä. Onhan täällä. On täällä ihan kivasti puita. Hyvä homma. Jos Kemervellä päin liikutte, niin mutta kun tänne vaan Lohella rantaa auto ja siitä sitten jää yli tänne talvella. Kesällä toki pääsee veneille, ei tänne muuten pääse sitten. Joo, mutta mennäänpä tuohon katsomaan, että tuo tuli tuossa tekeyty. Kyllähän ne täällä tekeytyy. Tuossahan menee tuo Pöyliöjärven ympäri menevä latu, niin sanottu aurinkolatu, niin kyllä se nytkin näyttää porukka olevan, että tuollakin pari ihmistä just menee ja on kyllä hyvä homma tuokin. Harmi vaan, kun sitä luistelurataa ei oikein saatu retkiluistelurataa toimimaan täällä. Tässä just meni tästä vierestä, mutta kun tuli vesi jäälle, niin sehän meni siinä sitten. Tässä just hokasin, että täällä on makkaratikku, joka vissiin tuo yksi tuossa. No, yksän riittää mulle. Salami cheddar makkara. Laitetaanpa tätä tuohon lämpiämään. Tämäkin on vähän turhan paksu, niin vuollaanpa sitä. Noin. Ja nyt ei muuta kuin tulille. Tämä on kyllä erittäin rasvainen tapaus tämä makkarat. Mutta hyvää. Nyt ei vaan muuta kuin ääntä kohtia. Nautiskelemaan.
kai siinä sitten kun taas jähytellään. Ensin kuumaksi paistetaan, sitten jähytellään. Semmoista se on makkaran syönti. Mutta minä jauhan tämän makkaran taas tuonne kupoliin, niin sitten minä lähden kävelemään tuosta jää ylitte tuonne autolle ja lähden kotiin. Mutta ei siinä, tämmönen video. Mukava kun taas katsoit ja palataanpa seuraavilla videolla asiaan. Se on, moikka!